Työeläke kertyy lähtökohtaisesti työstä, siis ansiotyöstä, palkkatyöstä tai sitten yrittäjänä tehdystä työstä, jos on ottanut yrittäjävakuutuksen. Joskus sitä työtä ei ole. Joutuu työttömäksi, joutuu ehkä kuntoutukseen, sairaspäivärahalle tai näin. Voi tulla vanhemmuuttakin siinä myöhäisemmällä iällä eteen. Näistä erilaisista jaksoista, jolloin ei ole työsuhteesta eikä palkkaa tule, mutta on kuitenkin sosiaaliturvan piirissä, niin koituu jonkinlaista työeläkeoikeutta. Ei yhtä paljon tietenkin kuin siitä ansiotyöstä, mutta kuitenkin sillä tavalla, että siitä vähäsen karttuu myös sinne vanhuuden päiville. Sitten meillä on tietenkin sellainenkin mahdollisuus niille ihmisille, jotka on joutunut työstä sivuun tai harkitsee niin kuin uuden ammatin ja uuden uran luomista, että hankkii kouluttautumalla itselleen uuden tutkinnon ja tätä kautta tekee alavaihdon. Suoritetusta tutkinnosta saa työeläkeoikeutta, mutta se tutkinto kannattaa kyllä tarkistaa, että mistä tutkinnosta saa. Paljon puhutaan jatkuvan kouluttautumisen tarpeesta ja ikään kuin työelämän valmiuksien uusimisen tarpeesta. Ja ensisijaisestihan silloin kysytään niin kuin yhteiskunnan niin kuin tukea siihen, että kouluttautuminen on mahdollista. Toisaalta työnantajien tukea siihen, että työssäkin ollessaan saa sitä omaa ammattitaitoa ylläpidettyä ja kehitettyä. Työnantajalla omat ratkaisunsa tähän suuntaan, mutta sitten yhteiskunnalla omia tukijärjestelmiä siihen opiskeluun ja omaehtoisen kouluttautumisen tukemiseen. Eläkejärjestelmä ei varmaan ole se ensisijainen keino, jolla tätä oppimista ja kouluttautumista tuetaan, mutta työeläkejärjestelmä omalta osaltaan on pyrkinyt siihen, että se on kuitenkin kannattavampaa kuin se, että ei kouluttautuisi. Joo, tietysti näähän ei ole mitään parempia asioita tai muuta. Esimerkiksi jos mä ajattelen tuo Jyväskylän avoimessa yliopistossa, kun meillä on siellä monenikäisiä opiskelee samoilla kursseilla. Niin jos mä menen oikeastaan tämän kautta, että niin kursseilla on ollut äärimmäisen hedelmällistä myöskin näille nuoremmille opiskelijoille saada niin kuin sitä elämänkokemusta, mitä näillä vanhemmilla opiskelijoilla on. Ja se on väistämättä, kun itsekin on vanhempana opiskellut sitten näitä loput tutkinnot, niin silloin on sitä kokemuspintaa ja sitä reflektoi jatkuvasti sitä lukemaansa siihen niin kuin koettuun. Ja se siis niin kuin yksilön näkökulmasta, niin se helpottaa sitä oppimista. Mä sanoisin näin. Et se on selkeä vahvuus. Ja mikä parasta, niin jos vielä mä niin opiskelen jossain sellaisessa paikassa, jossa sitä voi jakaa, koska se lisää myös sitä motivaatiota. Silloin tulee sellainen tunne, että tässä ajassa me aletaan niin ymmärtää, että oikeastaan niin mehän halutaan olla hyviä toisillemme ja jakaa asioita ja tietoa. Ja siitä tulee voimaantumista. Mä lähtin sitä purkamaan niin, että mä en lähtisi kilpailemaan nuorten kanssa. Mä en itse asiassa lähtisi kilpailemaan kenenkään kanssa. Vaan mä lähtisin ihan kysymään niin kuin syvästi itseltäni, että mitä minä haluan. Mikä on se paikka, mitä mä haluan täyttää tässä maailmassa. Tässä ajassahan on tietysti niin kuin paljon problemaattisia asioita niin kuin työllistymisen kannalta, niin kuin me hyvin tiedetään. Mutta sitten tässä ajassa on sellainen ihana kohta, että me pystytään rakentamaan myös niin kuin erilaisista paloista. Me pystytään tekemään hyvin yksilöllisiä työelämän ratkaisuja tänä päivänä. Ja tätä mä niin kuin haastaisin miettimään kokonaan uusiksi sen niin kuin oman tapansa olla työmarkkinoilla. Tekoälyn ja digitaalitekniikan kehitys on toki syrjäyttää paljon ihmistyötä, mutta samanaikaisesti on muistettava, että on monia mekanismi, jota kautta näitä uusia työpaikkoja kuitenkin syntyy koko ajan lisää. Niitä syntyy aloille, joissa uusia teknologioita ja niihin perustuvia tuotteita ja palveluja kehitetään. Niitä syntyy sitä kautta, että uusi teknologia lisää työn tuottavuutta ja tätä kautta parantaa ostovoimaa ja johtaa tuotteiden ja palveluiden hintojen laskuun. Ja uusi teknologia myös mahdollistaa sen tyyppisten uudenlaisten työtehtävien syntymiseen, joita ei oikeastaan voitu ajatellakaan ilman, että näitä teknologioita oli kehitetty. Se, että mikä sitten on niin kuin tasapaino näiden katoavien työpaikkojen ja syntyvien työpaikkojen välillä, niin se ei ole mitenkään kiveen hakattu, vaan siihen vaikuttaa hyvin paljon se,
että miten innovatiivisia me täällä Suomessa ollaan. Itse näen sen sillä lailla, että jos me jäädään teknologisesti paljon jälkeen, niin on paljon suurempi todennäköisyys, että meitä katoo niitä työpaikkoja itse asiassa nopeammin ja enemmän, ja niitä uusia syntyy vähemmän kuin että me oltaisiin tässä teknologisen kehityksen eturintamassa. Meillä on tällä hetkellä Suomessa sellainen tilanne, että vaikka me ollaan teknologisesti varsin kehittynyt maa, niin meillä on hyvin suuri joukko ihmisiä, joilla on suuria puutteita tässä digiosaamisessa. Ja tästä meidän pitää huolta, ettei tämä digitaalinen kuilu ihmisten kesken kasva liian suureksi.